just jatketaan sitten reenaamaan. Top secret paikka. Paikka, jota kukaan ei tiedä paitsi kaikki. Mut me ei ruveta kertoa, että mihin ollaan menossa. Ei niin, nyt korkkas tööli. Pääsee vetämään. Jäi jotain kamoa sentään niiltä roistoilta. Perkelee. Taina oli pyykkinaru kuivu. No niin, nyt on alkulämpö ajettu ja seuraavaksi trene lähtee tekemään 4 3 kierroksen vetoa. Vähän nopeutta tänään, kun eilen tuli ajettu eriin. Jo. Teemu tykittää. Nyt saatiin reenit vedetty. Kyllä. Ja oli ihan jees. Paino kyllä vähän eilinen saatanut. Selkä pikkasen jumis. Pyörät liikasta. Niin. I'm still standing. Di-di-di-di. Tee mitä vaan mun, älä vittu laulaa. Mä ajattelin, että mulla se syksyllä nyt laulukeikkoi buukattu jo kovin, että pääsee kiertueelle. Onneksi on korona saatana. I want to thanks my old sponsor what I have on my shirt. The rest of the shirts was stolen couple days ago, but this what I have, I am very proud of them. Ja nyt laitamme kameran kiinni, koska voi paljastua paljasta pintaa. Ei mitään, mä tulin tähän Kervo-asemalle. Sut tuotiin Kervo-asemalle. Niin, just näin. Ei mitään, kiitoksia, katsotaan.